Nyt ehkä kuuluu. Jep, kiitoksia. On Rummukaisen Hannes, Kekkilä viherrakentaminen ja kierrätyspalvelut. Meillä on osasto tuolla C114 ja otetaan alkuun pieni yritysesittely, jahka dia vaihtuu. Jep. Monelle varmaan ollaan tuttuja tuolta Pussimulta puolelta, mutta tosiaan toimitetaan ja valmistetaan kasvualustoja myös viherrakentamiseen 17 eri multa-asemalla. Ja käytetään lähinnä paikallisia raaka-aineita, suosien aina kiertotalousraaka-aineita. Tällä hetkellä tuo prosentti meidän kokonaistuotannosta on 40 ja ravinteita ja raaka-aineita valmistetaan myös meidän 4 omalla kompostointilaitoksella. Näiden perinteisten kasvualustojen ja katteiden lisäksi meillä on tämä viime vuonna lanseerattu Green City Concept, jolla me tarjotaan monimuotoisemmin ratkaisuja ilmastotavoitteiden ja kestävyystavoitteiden saavuttamiseen. Eli siellä on meillä 4 osa-aluetta luonnon monimuotoisuuteen, ilmastonmuutokseen sopeutumiseen, päästöjen minimointiin ja kiertotalouteen. Ja näitä 4 teemaa me lähestytään tämmöisten asiantuntijapalveluiden ja konsultoinnin kautta sekä sitten optimoiduilla kasvualustaratkaisuilla. Green City-konseptin teemassa uusin lanseeraus meillä on nyt tänään tämä 100% turpeeton istutusmulta, eli siitä on näyte siellä standilla. Tervetuloa sitä hypistelemään. Mutta tässä äskeisen kirjaesittelyn teemassa niin olisi varmaan ehkä informaatiotoimintoja nyt sitten tarkoitus tässä toimittaa. Eli kerrotaan, miten me ollaan saatu lisättyä hiilensidontaa viherrakentamisen kasvualustoilla esimerkin avulla. Tänään kuullaan myös CO Carbon-hankkeesta, mikä on tuottanut tosi hienoa tietoa kasvualustojen hiilensidontapotentiaalista ja ylipäänsä viheralueiden roolista kaupunkien hiilensidonnassa. Kasvualustoissa tämä hiilensidonta tapahtuu pääasiassa raaka-aineiden valinnalla, eli reseptiikka on siinä erittäin suuressa osassa ja raaka-aineista syntyvät hiilipäästöt myös sitten hyvin pitkälti määrittää sitä lopullisen tuotteen hiilijalanjälkeä. Kasvualustaan voidaan myös lisätä hiiltä sitovia materiaaleja, niin kuin esimerkiksi biohiiltä, mikä on meillä ollut tuossa meidän case-esimerkissäkin käytössä. Eli sillä saadaan pitkäkestoisesti sitoutettua sitä hiiltä maaperään myös kaupunkialueilla. Joskus se olemassa olevan maaperän parantaminen voi olla kaikista hiiliystävällisin tapa toteuttaa viheralueita ja siinä sitten kasvualusta toimii ehkä enemmän tämmöisten maanparannusaineiden kautta. Suosittelen tutustumaan Tukholman kaupungin uusiin kasvualustaohjeisiin, jotka on tuossa viime marraskuussa julkistettu. Siellä on tosi hyvin otettu huomioon tämä hiilensidonta ja hiilikrediittipuoli kasvualustoissa. Ja tämä on iso askel siinä mielessä, että kasvualustat tavallaan tunnistetaan tosi vahvasti siinä hiiliasiassa, niiden potentiaali siinä ja myös se, että miten paljon halutaan panostaa ja käyttää rahaa kasvualustoihin, niin se on niin kuin tosi virkistävä lisä tähän keskusteluun viherrakentamisen arvosta muutenkin. Edellä mainittujen pointtien lisäksi kasvualustojen täytyy olla laadukkaita, jotta niillä saadaan mahdollisimman pitkä käyttöikä sille viheralueelle. Eli mitä harvemmin kasvualustaa joudutaan vaihtamaan, mitä vähemmän sitä tarvii kaivaa sitä maata auki, sitä vähemmän siitä syntyy myös sitten päästöjä, mitkä allokoidaan kasvualustalle. Ja toki sitten sen lisäksi kaikki nämä muut edut, mitä kasvualusta tuo viheralueelle. Eli erityisesti haluan nostaa monimuotoisuutta, koska kasvualusta toimii elinympäristönä valtavalle määrälle lajeja ja sillä me saadaan rakennettuun ympäristöön tuotua tämmöistä luonnonmukaista maanalasta monimuotoisuutta sekä sitten toiminnalliset vaikutukset esimerkiksi hulevesien hallinnassa. Siitäkin meiltä löytyy muuten tuolta läpäisevä kasvualusta esimerkkinä.
Tässä kuvassa näette Kekkilän CO2-kasvualustaa maksaruohokatolle, eli se on se, mitä me käytettiin nyt tässä meidän case-esimerkissä. Me toteutettiin tämä kokeilu yhteistyössä Catepal ja Carbofex-yritysten kanssa. Carbofex toimitti biohiiltä ja Catepal sitten toteutti tämän kasvikattorakenteen. Eli kyseessä on tuo Tampereen Teiskossa oleva Murikanrannan saunarakennus, tämmöisen kokoushotellin saunarakennus, jossa oltiin muutenkin uusimmassa kattoa. Sinne haluttiin sitten kasvikatto ja saatiin toteutettua siellä tämmöinen hieno kokeilu siitä, että miten sitä kasvikattorakenteen hiilijalanjälkeä saataisiin minimoitua ja miten kasvualusta siinä kasvikatolla voitaisiin valjastaa siihen hiilen sidontaan. Ja meillä oli niin kuin loistava yhteistyö näiden muiden yritysten kesken siinä, että saatiin yhdessä opetella tätä hommaa ja miten tämä prosessi oikeasti toimii, että se kasvualusta saadaan muutettua hiilinieluksi. Eli meillä oli siinä pohjana Kekkilän maksaruohokattomulta plus, mitä käytetään muutenkin tällaisessa kasvikattorakenteessa maksaruohomaton alla. Ja siitä me sitten analysoitiin sen hiilijalanjälki sekä ennen että jälkeen sitten tämän biohiililisän, mitä siihen reseptille laitettiin. Me kokeiltiin eri biohiilimääriä, millä saadaan optimoitua se hiilensidontapotentiaali ja kuitenkin pidettyä kasvit vielä kondiksessa. Eli jonkunlaista sweet spottia sitten haettiin siinä. Sitten kun löytyi sopiva resepti sopivalla määrällä biohiiltä, niin sitten ei muuta kuin valmistettiin kasvualusta. Eli tämä oli hyvin suoraviivasta meidän kannalta ja ymmärrettiin tavallaan se, että mitä tahansa meidän kasvualustoja voidaan toteuttaa tällä tavalla silloin, kun halutaan sitä hiilensidontaa lisätä ja fokusoida tavallaan sitä, että hiilikreditit rekisteröidään siihen kyseiseen rakennuskohteeseen. Eli se biohiili, mikä siihen kasvualustaan meni, niin siitä tietenkin oli sitten selvillä sen hiilensidontapotentiaali ja kuinka paljon tähän kattokohteeseen oli sitten menossa sitä biohiiltä sen kasvualustan mukana, niin sen verran sitten näitä biohiilen omia hiilikredittejä rekisteröitiin tuolla Puro Earth-markkina-alustalla tähän Murikanrannan projektiin. Sen voi kukaan vaan käydä lukemassa sieltä Puro Earthistä sen sertifikaatin. Ja tosiaan tuolla biohiililisällä me saatiin kasvualustan hiilijalanjälki negatiivisen puolelle. Eli kuutio kasvualustaa kohden se teki -18 kiloa hiilijalanjäljeksi. Ja siihen verrattuna, että me oltaisiin tehty tämä kohde pelkällä maksaruohokattomullalla, niin me saatiin sitoutettua tähän kyseiseen kattoon melkein 2,5 tonnia hiilidioksidia. Eli tavallaan saatiin niin kuin ihan samanlainen maksaruohokatto tehtyä, mikä oltaisiin muutenkin tehty, mutta tämä oli niin kuin se ekstra lisä, mitä lähdettiin siinä hakemaan. Eli saatiin pienennettyä koko kasvikattorakenteen hiilijalanjälkeä ja tuotua sitä pitkäaikaista hiiltä sinne kasvikaton kasvualustaan. Eli silloin tavallaan toteutuu se niin kuin paras potentiaali sillä kasvualustalla, eli se palvelee kasvua ja on pitkäikäinen, tuo monimuotoisuutta kompostilannoituksen kautta siihen kohteeseen ja toimii vielä tapana rakentaa hiilinieluja viherympäristöön. Kaiken kaikkiaan tosi miellyttävä kokemus ja skaalattavissa isoinkin hankkeisiin ja tosiaan ei pelkästään kasvikatoille, vaan myös kaikkiin muihinkin viheralueisiin. Kiitos. Kiitoksia Hannes Rummukainen. Kekkilän osastohan on tässä B-hallin, se on tuolla suunnassa kulmassa. Te voitte käydä siellä tiedustelemassa näistä asioista lisää. Me jatkamme ihan välittömästi. Tulee Viherympäristölehden teemakeskustelu, meidän kaikkien elinympäristöt, ja Liisa Hyttinen vetää tämän keskustelun. Olkaapa hyvä.